Remo täällä ja tänään tässä videossa mä hunttaan trofia, joka on tämän koko listan viimeisenä. Se on hetken herra ja sen lisätiedoihin kuuluu, että voita NHL Moments Live hetki supertähti vaikeustasolla. Ja mä oon valinnut tän hetken jo valmiiksi täältä. Ja se on tämmönen kuin Kalifornian viimeinen kohtaaminen. Muistatteko te viime vuonna? Viime vuonna mä vedin tän NHL 15. Nyt mä otan tämän, koska tää on todella simppeli. Ja tää ei oo semmonen maalivahti juttu, niin kuin mä vedin silloin tän maalivahdilla, Raskilla. Niin nyt tässä on koko tiimi. Siis tää on todella helppo, tää, niin kuin, mitä tää näyttää tässä. Vaan yhden maalin tappioasema ja koko kolmas erä aikaa. Joten se meinaa sitä, että kyllä tää nyt pitäisi hoitaa tästä. Pelaan Anaheimilla ja mulla on vielä vähän ylivoimaakin tässä. Mutta tää on supertähti vaikeustasolla, niin ei tää ole niin kuin ihan ilmiselvää. Peltsi! Siis tää pelinopeus on aivan brutaali. Ai, ei tää nyt kyllä taika. Kyllä nyt vaikuttaa vähän vaikeammalta kuin se onkaan. Kestä kesken, ei saa vetoa irti. No ei tämmöseltä se näyttää. Siis ei oikee NHL-jääkiekko ees oo näin hidasta. Joo, en yllättynyt ole. Juman kautta, tää on kyllä ihan järkyttävän hidasta. Sitten ei tää konekaan saa niinku sisään mistään, niin miksi mun, miten mä niinku voisin saada? Siis on niin eka maali, mikä on niinku tullut missään vaiheessa nyt, joo. Okei, kone teki maali, eli se on mahdollista, että tässä voi jopa tulla maali. Mä en kyllä on nähnyt, että se olisi kertaakaan niinku osunut putkien väliin tai mitään, mut niin. Nyt! Näin! Nauhoitus 24 minuuttia. Ja sit pitäisi niinku tehdä vielä toinenkin, mut sit siinä on vähän enemmänkin aikaa. Niinku koittaisi, että ensinnäkin ei päästäis maalia vaan. Nonnii. Hehe. Paska maali. Onne. Huhu. Kyllä tässäkin kesti, mutta nyt en kuse tätä. Ottaa vielä maalivahdinkin pois. Mä teen tästä täyden jyräyksen. Ja se tuli sieltä ja ping. Noin, check. Moment, hetki suoritettu. Valitse X ja jatka. Katsotaan sitä tuloksista tota noin niin. Joo, kolmas erä 4-0. Vedot 12-5 mulle. Aloitukset, ne kyllä siis se vaan vietää koneen niitä, mutta mä hoidin sen. Loistavaa. Seuraavaan trofi. Ei tarvitse tonne tulla enää ikinä, alkuudestoista sitten selvää.